Beirutissa ja joka paikassa minä nukuin aina siinä ajamassani autossa, eikä olisi uskaltanut jättääkään sitä yksin. Ja olin hiukan huolimaton, minä jätin etuikkunan vähän auki ja panin sitten housuni siihen etupenkin selkänojalle. Aamulla kun heräsin, niin housut olivat poissa. Ja ei housusta mitään, mutta siellä oli minun passini. Ja mä olin tämän retkikunnan johtaja, ilman minua niin se matka olisi pysähtynyt siihen. Oli todella tukela tilanne. Beirutissa ei ollut minkäänlaista Suomen diplomaattista edustusta, joten uuden passin saaminen oli mahdotonta. Minä menin poliisilaitokselle ja kerroin tilanteen ja kävin hetken kuluttua uudestaan kysymässä poliisilta, että onko tullut mitään tietoa. No, ei ole tullut. Mutta sitten poliisi sanoi, että ne housut oli uudet. Mä sanoin, oli ne, mutta ei minä niistä mitään välitä kuin se passi. Ai poliisi sanoi, että ai te annatte housut mennä, mutta jos passin saatte. No totta kai. Tulkaa 15 minuutin kuluttua. Menin sinne ja siellä oli passi. Housut oli sitten uudella omistajalla.